perässään, eli alle 49 kiloa on niin sanottu luonnollinen elopaino. Ja näin lähdetään, pannaan kellot käyntiin ja Amerikan mestarit painuvat keullaan kyllä rajut. Torraa pöllyä kun syökyttää vesialtaa. USA tulee rynniin. Julia ja Keissi on siellä, mutta ei pudotusta vielä ehkällä, mutta siellä meni Umdukkelo, meni Tippe ja Vesa, mutta hyvin tulee perässä. Siinä vaan väli pienenee, nyt katsotaan miten noustaan ylös, kyllä tulee Keissi ja Julia erittäin hyvin ylös. Ja ollaan kuivalla vaalla tällä hetkellä, ja ollaan tuo vesiyhtiö yritetty lähettää kohtuullista takasikaania, mutta hyvin tulee Tippe ja Vesa kanssa. Jyväskylä ympäryt ovat menossa kohti takasikaania. Ollikin näyttää se matka USA:n parilla. Joo, täällä on todella ajusti. Moni häntä hetkellä Julialla. Kun kisppainuu viimeiseen kaarteeseen ja näyttää aivan sitten kun hikipisarrata olisi Assulla jo kertynyt ja kaartuu loppusuoralle ja lähentyy taas viimeistä kuivaestettä. Tempo on rajusti käsillään, nostaa polvia. Ei tunne tusken häivääkään, ei muuta kuin siihen vaan porulle ja vielä yksi este. Hän nauttii tästä. Ja kannustusta! USA porukalla Julia Keissi tulee siinä viimeinen loppusarja.